tänään lisää lennonjohtoa, vaikka nämä videot nyt ei ole ollut ihan valtaisan suosittuja, mutta mun mielestä näitä on ihan hauska tehdä. Ja kun te ette maksa mulle minkään muun videon tekemisestä, niin sitähän mä teen näitä tällaisia. Eikö se ole reilu peli? Ollaan taas Los Angelesissa, koska Atlantassa tekoäly menee rikki ja sitten taas Miamissa toi ei toiminut kauhean hyvin siellä ei toiminut kauhean hyvin ne taksiteiden nimet, joten ollaan takaisin Los Angelesissa, ja jos katsoitte tuon minun edellisen lentovideon, niin minä olin Los Angelesissa ja siellä tapahtui kaikenlaisia aika jänskiä juttuja. American 297 taxi to runway 7 left via Charlie. Taxi to runway 7 left via Charlie, American 297. Suunnitelma. Tuonne päin menee Charlieta. Tulevat on, jotka menee siis kiitoradalle, ne jotka tulee menee Bravoa, koska 7 leftiltä ja 7 rightilta mä pistän jengiä liikkeelle. Jengi tulee 6 rightille ja ne kulkee tähän suuntaan Ekoa, tähän suuntaan Bravoa, että mä voin pysyä tänne Charliessa ja Deltassa. Southwest 0... Okay. Oliko hän se? Southwest 1033, clear to land. Clear to land, Southwest 1033. Southwest 9015, taxi to runway 7 left via Delta, Sierra, Charlie. Taxi to runway 7 left via Delta Sierra Charlie Southwest Nightmare 15. Ja mä oon ottanut mahdollisimman kiireisen ajan, että tulisi hässäkkää. Niin silloin selviää myöskin se, että onko se Atlantasta kiinni se tekoälyn rikkoontuminen vai onko se itse simulaattori. Mikä olisi ikävää, jos se on simulaattori. Luultavasti tämä on mun viimeinen lennonjohtovideo. Koska nämä ei ole kauhean tosiaan suosittuja, kyllä mä tätä varmaan pelailen edelleen, koska tää on ihan hauska. Zoomataan tota vähän kauemmas, niin mä näen noiden tulevien nimet. Mikä toi on? Skywest... Skywest 1450, clear to land. Clear to land, Skywest 1450. Alkuvaiheessa aina niin rauhallista ja lepposaa, mutta eiköhän tästä taas kiire synny. Kannattaa muuten katsoa se mun edellinen lentovideo, jonka reititys on Las Lax Rip, koska tosiaan mä olin lähdössä. Mun piti tehdä 2 etapin lento, ja kun piti lähteä tuolta Los Angelesista, niin eipä sitten lähettykään. American 297, cleared for takeoff. Go around ei ole sama kuin clear for takeoff. American 297. American 297, cleared for takeoff. Cleared for takeoff, American 297. Ja sitten sen jälkeen siinä oli vielä tunti sellaista, kun mä yritin kehittää jotain muuta sisältöä siihen striimiin, ja se oli ihan paskaa, joten älkää kattoko sitä, mutta kattokaa ainakin se, mitä tapahtuu Los Angelesista lähettäessä. Se esittelee yllättävän ominaisuuden Explain 11. Where are all my planes at? Pistetään vähän ajannopeutusta, niin saadaan pikku hetki actionia. Tower, Continental 1369, ready to taxi.
No eipä sitä kauheasti actionia. Tuolta on tulossa joku. Continental 1369 taxi to runway 7 left via Charlie. Hours, southwest 3765 with you, runway 6 right. Taxi to runway 7 left via Charlie, Continental 1369. Southwest 3765, cleared to land. Cleared to land, southwest 3765. American 2907, contact departure. Roger. Goodbye. Pitäis nähdä tuolta, kun noi tulee, että no ei ne kyllä ennen jänkiitä lähde. Koska ei kukaan halua kääntyä Zuluun tai Echo 13 tolleen. Niin se on ihan fine, mun ei tarvi nähdä ihan tänne asti. Tää on ihan turha tää niinku hieno graafinen kuva tästä lentokentästä, kun ei siinä ole mitään informaatiota. Jos tässä jotain tarvii, niin informaatiota. Eiköhän oikeat ground controllerit, onkohan niilläkin se kartta koko ajan lunttina varmuuden vuoksi, vai kyllä ne varmaan muistaa ne aika hyvin ulkoa. Mutta toisaalta, vaikka olisit lennänyt kuinka monta lentoa, niin sulla on aina checklistit. Southwest 915, cleared for takeoff. Cleared for takeoff, southwest 915. Sä oot kuka? Southwest, sä oot menossa minne, sä oot menossa tonne, okei. Southwest. Niin, ja se on muuten, ei ne sanois 1033, sinne sanois Southwest 1033. Tai 1033, mikä olisi helpoin tapa sanoa vaan. Niin se, Southwest 1033, taxi to ramp via Echo. Taxi to ramp via Echo, Southwest 1033. Southwest 1033. Joo, ei se ymmärrä sitä, jos mä sanoisin noin. Southwest 1033, hold short of taxiway Delta. Hold short of taxiway Delta, Southwest 1033. Miksi musta on ihan kärkeä valitsi tuossa? Joo, se tuossa ihan kärkeen. Mä oon tosiaan hakenut nyt Vatsimille kanssa lennonohjaajaksi. Mua kiinnostaa paljon enemmän olla lennonohjaaja kuin lentää virtuaaliohjatussa ilmatilassa, koska siinä on se, että en mä halua amatöörilennonjohtajia. Ja amatööripilotit plus amatöörilennonjohtajat on paha yhdistelmä. Mä tiedän, että mä oon yksi niitä todellakin amatöörilennonjohtajia sitten, mutta jos joku haluaa lentää semmoisessa ympäristössä, niin se on tosi jees. Se on ihan mahtavaa. En missään nimessä dissaa. Missä oot menossa Skywest? Sä meet tonne asti, oi helkkari. Skywest 1450, taxi to ramp via Echo Sierra Bravo. Taxi to ramp via Echo Sierra Bravo, Skywest 1450. Skywest 1450, hold short of taxiway Charlie. Hold short of taxiway Charlie, Skywest 1450. Continental 1369, line up and wait. Line up and wait, Continental 1369. Kiitoradalle, koska miksi mä en päästäis. Air to 076, ready to taxi. Horizon Air, never heard. Horizon Air 2076, taxi to runway 7 left via Sierra Charlie. Jaha. Se hukka sen.
Horizon Air 2076 taxi to taxiways. Say again. Howard, Southwest 778 with you, runway 6 right. Hyvin menee. Joo, mä oon tässä tosi hyvä. Horizon Air 2076 taxi to runway 7 left via Delta Sierra Charlie. Negative. Horizon Air 076. Horizon Air 2076 taxi to runway 7 left via Delta Sierra Charlie. Mistä keksit on at? Mä en sano niin. Taxi to runway 7 left via Delta Sierra Charlie Horizon Air 2076. Southwest 1033 continue taxi. Continue taxi Southwest 1033. Mikä se on? Continental 1369er, cleared for takeoff. Cleared for takeoff, Continental 1369er. Southwest 915, contact departure. Roger, goodbye. Mulla oli joku ajatus. Sanoi jotain johonkin. Mutta en muista mitä se olisi, joten enpä sano enää mitään. Tai sano mä enää jotain. Howard, Lufthansa 450 with you, runway 6 right. Mikä sä olit Lufthansa? Lufthansa 450, clear to land. Cleared to land, Lufthansa 450. Ai vitsi! Niin täällä oli tää, ne jää odottaa väärään Charlie. Damn! Skywest 1450, continue taxi. Continue taxi Skywest 1450. Niin, se ei olekaan näin helppoa, että mä vaan sanon sen joskus tollo, mutta mä voin sanoa sen, että hold short of Charlie 6, niin sit se kyllä onnistuu. Skywest 1450, hold short of Charlie 6. Oh, niin taxiway. Hold short of runway 6 right Skywest 1450. Tuolla ohjella ei ole mitään järkeä, mutta se on kiva, että se hyväksyy sen. Skywest 1450, hold short of taxiway Charlie 6. Hold short of taxiway Charlie 6, Skywest 1450. Nehän mä sen saankin. Missä sä oot menossa? Okei. Southwest 3765, taxi to ramp via Echo. Taxi to ramp via Echo, Southwest 3765. Southwest 3765, hold short of taxiway Delta. Howard, Skywest 6901 with you, runway 6 right. Hold short of taxiway Delta, Southwest 3765. You're going with me. Skywest 62901, cleared to land. Cleared to land, Skywest 6901. Mitäs, onks kaikille nyt lupa? Southwest 778, clear to land. Cleared to land, Southwest 778. Toi on tuolla. Horizon Air on menossa. Continental on menossa tuolla. Continental 1369, contact departure. Roger, goodbye. Tässä on silleen, että samaan aikaan toivoisi, että tässä tapahtuu enemmän, ja sitten toivoisin, että kaikki tapahtuisi sen samaan aikaan, niin pysyisi paletti helpommin käsissä, mutta kaikkea ei voi saada. Ei edes joka kerta. Howard, Copa for 7 with you, runway 6 right. Copa 472, clear to land. Cleared to land, Copa 472. Mun täytyy tosissaan pitää huolta siitä, että mä ohjaan noi tulevat, kun nyt on selkeästi enemmän tulevia kuin lähteviä, niin täytyy ohjata ne tonne
porteille aika vauhdilla, ettei tuu mitään tukosta. Mä en halua sitä, että tuolla on joku, ja vielä tuollakin on joku, ja sitten ehkä joku kääntyy vielä tonnekin, koska se olisi sotku. Southwest oli tulossa, Skywest oli tulossa. Skywest 1450, continue taxi. Continue taxi, Skywest 1450. Ja holdit on sitä varten, että jos tuolla tulee joku, niin ei, koska nää törmää. Nää tekee nokkakolarin. Ne on dorkia. Oikeesti ne ei tekisi nokkakolaria, mutta kieltämättä se on ihan silleen, että ei ne nyt haluisi kuitenkaan, että niinku ne ohjataan menemään käyttämään samaa tilaa samaan aikaan, koska... United 09 nerd with you, runway 6 right. United 209 er clear to land. Clear to land, United 09 nerd. Southwest 3765, continue taxi. Continue taxi, Southwest 3765. Southwest, se on varmaan menossa taas tonne. Southwest 778, taxi to... Say again. Mulla hävisi ajatus kesken kaiken, tää on hyvä. Southwest 778, taxi to the ramp via Echo. Taxi to ramp via Echo, Southwest 778. Southwest 778, hold short of taxiway Delta. Hold short of taxiway Delta, Southwest 778. Horizon Air 2076, cleared for takeoff. Cleared for takeoff, Horizon Air 2076. Howard, American 3773 with you, runway 6 right. American 3773, cleared to land. Cleared to land, American 3773. Kovin on arrival painotteista tämä. Mulla on 4 tulossa, 1 lähössä. Noi tulevatkin on sekvensoitu aika rauhalliseen tahtiin. Helsinki-Vantaalla, jos joskus käy siellä näköalatornilla, niin se on ihan sairasta, kuinka niinku vauhdilla tai kuinka paljon niitä koneita siellä tulee koko ajan. Oho, sä oot kovin näppärään kohtaan tuossa. Onnittelut sinulle ja kaikille omaisillesi. Lufthansa 450, taxi to ramp. Kiinnosta, mitä kautta sä meet sinne, koska sä oot niin lähellä. Elikkä se menee Whiskey Echo Delta 10 tohon. Se on aika hyvä reitti, sen mä olisin käskenyt. United 119er with you, runway 6 right. United 119er, clear to land. Cleared to land, United 119er. Mikä sun koodi oli? Horizon 2076, contact departure. Roger, goodbye. Eiks kukaan halu lähteä pois losista? Kaikki vaan haluu tulla losiin. No niin! Alaska 565, taxi to runway 7 left via Delta, Sierra, Charlie. Taxi to runway 7 left via Delta, Sierra, Charlie, Alaska 565. Noni. Howard, Redwood 7 ready to taxi. Osaatit tehän se. Redwood 7 taxi to runway 7 left via Delta, Sierra, Charlie.
taxi to runway 7 left via Delta Sierra Charlie Redwood 7-9-7. Mihin sä oot menossa? Okei. Skywest 6291 taxi to the ramp via Echo Sierra Bravo. What? What? Skywest 6291 taxi to the ramp via Sierra. No ei ku, vittu. Ku se on... Joo. Skywest 6291. Tower, Southwest 1200 with you, runway 6 right. Southwest 1200, clear to land. Cleared to land, Southwest 1200. Skywest 6291, taxi to ramp via Sierra Bravo. Sierra Bravo. Taxi to ramp via Sierra Bravo, Skywest 6291. Skywest 6291, hold short of taxiway, Sierra, ei vittu, on Charlie 6. Hold short of taxiway, Charlie 6, Skywest 6291. Southwest 778, continue taxi. Continue taxi, Southwest 778. Mikä sun call sign on? Kuka sä oot? CMP 742. Never heard. Copa 472. Taxi through the ramp. Taxi to ramp via Sierra Bravo Copa 472. Se oli Copa. Jumaliste. Olenpas mä hyvä. Paitsi että mulla meni sanat ihan sekasin. Mutta sä oot menossa minne? Sä oot menossa kasiin. Copa 472. Hold short of taxiway Charlie 8. Hold short of taxiway Charlie 8. Copa 472. Kuka halus mitä? Continental 795. Clear to land. Clear to land. Continental 795. Sitten on American 3773. Aha, tuolla on United. Nyt alkaa olla silleen, että on sopivasti tekemistä, kun tuntuu, että tässä on aina joko liikaa tai liian vähän tekemistä. Mihin sä oot menossa? Sä oot menossa kans tonne. United 209er, taxi to the ramp via Sierra Bravo. Taxi to ramp via Sierra Bravo, United 209er. United 209er, hold short of Charlie 8. Ai niin joo, se piti olla taxiway. Okay. United 209er, hold short of taxiway Charlie 8. Hold short of taxiway Charlie 8, United 209er. Redwood 797, cleared for takeoff. Cleared for takeoff, Redwood 797. Towers, Southwest 5147 with you, runway 6 right. Onks United Airlines vielä olemassa? Totta kai se on vielä olemassa, sitä ei vaan kuule paljon mitään. Eiku Unitedillahan oli just se dorkailu sen yhden matkustajan kanssa. Kuka halus mitä? Mulla on paljon tärkeämpää. Southwest 5147, clear to land. Cleared to land, Southwest 5147. Mulla on prioriteetit kohdallaan, koska mä oon silleen, että hauskat anekdootit ensin ja epämääräiset pohdinnat ja sitten tää lennonjohtohomma. American 3773, taxi to ramp via Sierra Bravo. Taxi to ramp via Sierra, eikö Sierra Bravo oo joku länkkäri? En mä tiedä, varmaan sekoilen. Se ei olisi mitenkään omituista. American 3773, hold short of Charlie 10. Charlie? I need hold short of taxiway, koska ei ne voi ymmärtää. American 3773, hold short of taxiway Charlie 10. American 3773, hold short of taxiway Charlie 10.
Charlie 0. Hour. American for ja taxiway Charlie 10, koska ei, yksikään lentäjä koskaan ymmärtäisi sitä, jos sen sanoisi jotenkin toisin. Kuka haluaisi mitä? American 455 cleared for to land. Cleared to land, American 455. Redwoodille mä oon antanut luvan lähteä. Asa on Alaska, eikö se ole? On, joo. Se hyvä, mä oon aina joten täysin huomiota noiden alkuperäiset kutsut, ja mä oon vaan silleen, joo, mitä, hä? Mulla on parempaa tekemistä, älkää häiritkö mua. Mies United on menossa. United 119er, taxi tramp via Sierra Bravo. Taxi tramp via Sierra Bravo, United 119er. United 119er, hold short of taxiway Charlie 8. Hold short of taxiway Charlie 8, United 119er. Alaska 565, line up and wait. Line up and wait, Alaska 565. Tuumat taas kuitenkin näin Towers, päin. Dynasty 9108 ready to taxi. Towers, American 117 with you, runway 6 right. Dynasty? What the fuck are you? Dynasty 9108, taxi to runway 7 left via Delta, Sierra, Bravo. Eiku Charlie. No mut ei se ymmärtänyt mitään, joten mä voin kirjoittaa sen ite. Ah. Dynasty 90108, taxi to runway 7 left via Delta, Sierra, Charlie. Taxi to runway 7 left via Delta, Sierra, Charlie, Dynasty 90108. Skywest 62901, continue taxi. Continue taxi, Skywest 62901. Redwood ei taatusti ole heavy. No ei oo. Alaska 565, cleared for takeoff. Cleared for takeoff, Alaska 565. Redwood 797, contact departure. Roger, goodbye. No, sä oot pysähtynyt siihen. Copa 472, continue taxi. Continue taxi, Copa 472. Sä oot menossa. Southwest 1200, taxi to ramp via Echo. Taxi to ramp via Echo, Southwest 1200. Southwest 1200, hold short of taxiway Delta. Southwest 8461 with you, runway 6 right. Uh-huh. Southwest, yksi asia kerrallaan. Southwest 1200, hold short of taxiway Delta. Hold short of taxiway Delta, Southwest 1200. Southwest 8461, cleared to land. Cleared to land, Southwest 8461. United 209er, continue taxi. Continue taxi, United 209er. Alaska 565, contact departure. Roger, goodbye. Ja sitten American 3773, continue taxi. Continue taxi, American 3773. Kestään tämän Continental. Aha, sä sit menet tänne asti. Miksi sä menet tänne asti? Fucker! No, sun täytyy mennä hetki ekoa. Okei. Continental 795, taxi to the ramp via Echo Sierra Bravo. Taxi to ramp via Echo Sierra Bravo, Continental 795. Towers, Southwest 553, ready to taxi. Southwest 553, taxi to runway 7 left via Delta Sierra Bravo. Towers, angle 1 with you, runway 6 right. Ei kun hitti se, mitä sun Charlie. Mutta onko sillä mitään väliä tossa kohtaa? Sillä ei ole mitään väliä tossa kohtaa. Ne voi kulkea tosta kohtaa, koska ne, jotka menee tänne päin, niin kääntyy tonne päin. Ja ne, jotka menee tänne päin, niin kääntyy tonne päin. Ja ne ei koskaan mene ristiin. Joten sillä ei ole mitään väliä. Jumalista, kuka halusi mitä?
American 117, clear to land. Cleared to land, American 117. Se on aina huolestuttavaa. Ja sitten VAU. Mikä helvetti on VAU? Say again. Negative. Angle 1. Mikä vaan? Negative. Angle 1. Kango 1. Kango 1. Say again. Kango 1, clear to land. Cleared to land, angle 1. Angle 1? What the fuck is that? Missä oot menossa? Southwest 5147, taxi to ramp via Echo. Taxi to ramp via Echo, Southwest 5147. Southwest 1547, hold short of taxiway Delta. No! I did not say any of that. Southwest 517, Southwest 5147, hold short of taxiway Delta. Hold short of taxiway Delta, Southwest 5147. Southwest 1200, continue taxi. Eagle flight 3045 with you, runway 6 right. Eagle flight 3045, clear to land. Taxi Southwest 1200, cleared to land, Eagle flight 3045. United 119er, continue taxi. Continue taxi, United 119er. Julkaista, että mä oon unohtanut ketään departureja, en. Okei, mihin sä oot menossa? Merkan. Merkan. Merkan 455, taxi to ramp via Echo, Sierra, Bravo. Ah, se ei ymmärtänyt. Merkania. Ihme homma. American 144, eiku, American 455, taxi to ramp via Echo, Sierra, Bravo. Taxi to ramp via Echo, Sierra, Bravo, American 455. American 455, hold short of taxiway Sierra 1, a Sierra. Fuck. Charlie 10. Hold short of taxiway Charlie 10, American 455. Mihin sä oot menossa? Ootko tulos vai menossa ylipäätään? Sä oot ilmeisesti menossa. Mikä sun call sign on? Call. Call on Continental, ei se on KAO. Hold position Dynasty Night Nerd 108. Hour, Alaska 470 with you, runway 6 right. Alaska 470, clear to land. Cleared to land, Alaska 470. Dynasty Niner 108, clear for takeoff. Cleared for takeoff, Dynasty Niner 108. Okay, Merkan, mihin sä oot menossa? No sä oot menossa samaan kuin se toinenkin, Merkan. American 117, follow company. Negative. Mhm. Tuli jostain miinusta. Ei tullutkaan, kun se kaatu! Mä olin niin hyvä ja mä olin niin tehokas, että the tower has crashed. Mä luulin, että niin tapahtuu oikeassa elämässäkin, mutta silloin tapahtuu jotain paljon kauheampaa kuin se, että tulee tämmönen, että the tower has stopped working. Okei, ilmeisesti se on universumin tapa sanoa, että me ollaan leikitty tämän kanssa tänään ihan tarpeeksi, joten tämä oli tämmöinen välivideo lentovideoiden välissä, koska tällä viikolla tosiaan ei ole pahemmin aikaa tehdä lentovideoita, mutta palaamme lentovideoiden pariin sitten taas lähiaikana ja pokerinkin ja miksei muutakin, mutta nyt emme voi todeta muuta kuin, että tower has stopped working, joten näkemiin.